mitä täältä löytyy. Ai. Mitäs tohon sitten pitäisi tehdä? Biokaasuauto. Mun mielestä ne puhuu ilokaasusta. Niin munkin mielestä. Vai tuplaturpokaasu? Mikä? Niin. Tuplaturpokaasu. Kyllä ne tais puhua siitä biokaasusta. Kuinka täällä niinku... En mä tiedä, se on ihan läts homma. Pari kaasupulloa takaronttiin ja letkut ja sitten vaan hana. Otanko tekee? Ettei alettais painaa. Siis kaasuautoilu on siinä mielessä tuttu, että työkaverilla oli semmoinen Mersu, jota mä joskus himoittiin ja siihen oli asennettu kaasut ja sillä oli oikeesti hemmetin halpa ajaa. Me ajettiin sillä, kun mä kävin koeajolla, niin siinä pystyi niinku, että kummalla ajetaan, niin et sä sitä mitenkään huomaa. Se meni ihan niinku normaali. Ja olis se sitten tietenkin vastapaino, kun harrasteautosta tulee melkein raakaa bensaa pakoputkesta läpi, niin sitten vois säästää tätä maapalloa sillä, että ajaa sitten kaasu. Sulla on kotona kaasugrilli. Sä voit nostaa sen kaasupullon talveksi sisälle, mutta et sä kyllä ruohonleikkurin bensakannua sinne sisälle nosta. Sehän nyt on ihan varma. Eikö teillä ole? On. Mulla on keittiön kaapit täynnä bensaa. Että kyllä kaasu yhtä turvallista onko noin muukin polttoaine. Ellei jopa turvallisempaa. Päätiä mitä eroa on biokaasussa ja kaasussa. Siis... Tulee niitä kukkasia, se on se nyt. No biokaasu on varmaan ihan tehty paskasta. Paskakaasua. Niin. Ja sitten toi maakaasu tulee maasta. Eli sitä pumpataan tuo jossain helvetin hienolla koralliriutalla. No niin. Kaikki maailma pelastuu, kun tehdään paskakaasu. Onko siellä nyt jo kaasua sisällä? Ei. Tämmönen sinne sitten tulee. Kaasun painealentaja. Ja tästä me saadaan lähtö vedelle. Joo, tässä on näin päin. Joo. Ei. Eli vaan täältä auton kiittää vaan paljon, mä suittutan tähän maalin, että tarttuu kiinni. Varmaan johonkin tähän, niin vääntää tämän raunan vaikka tyyliin V-mannaseksi tästä. Niin sen saa riittävän alas tänne. Joo, toinen voi mennä tällä kellä edellään toinen tuttuun. No niin, jätkät! Ajateltiin, että aletaan tekemään itse se kaasa siihen vehkeeseen. Paljonkaan ihminen elämänsä aikana tekee biokaasua? Kohta sä nähdään. Onks tuolla niin, 17 kilometriä olisi meikäläisen päästöllä. Eihän sillä pääse edes käymään vielä isolla kirkolla. Riku vetää ainakin aamulla sen piarun aina, että sillä ajaisi vaikka maapallon ympäri. Mistä sen piarukaasulaskurin löysi, Riku? Se on kasu.fi kautta biokaasu. Majuri on koko elämänsä aikana tuottanut biokaasua, jos olisi kaikki otettu talteen, niin tuommoinen 7000 kilometriä. Eka tehdään auto ja sitten tehdään siihen polttoaine. Tää on tosi kätevä.